50 languages. Eight. Kahdeksan. The time. Kellonajat. Excuse me. Anteeksi. What time is it, please? Paljonko kello on? Thank you very much. Paljon kiitoksia. It's 1 o'clock. Kello on yksi. It is 2 o'clock. Kello on kaksi. It is 3 o'clock. Kello on kolme. It is 4 o'clock. Kello on neljä. It is 5 o'clock. Kello on viisi. It is 6 o'clock. Kello on kuusi. It is 7 o'clock. Kello on seitsemän. It is 8 o'clock. Kello on kahdeksan. It is 9 o'clock. Kello on yhdeksän. It is 10 o'clock. Kello on kymmenen. It is 11 o'clock. Kello on yksitoista. It is 12 o'clock. Kello on kaksitoista. A minute has 60 seconds. Yhdessä minuutissa on 60 sekuntia. An hour has 60 minutes. Yhdessä tunnissa on 60 minuuttia. A day has 24 hours. Yhdessä päivässä on 24 tuntia.